Näin oikein hyvää torstai-iltapäivää, hyvät katselijat, tervetuloa mukaan seuraamaan ottelua, jossa Haapavedeltä lähtöisin olevat nuoret kohtaa vanhat. Joukkueet pelaavat seuraavissa kokoonpanoissa. Ensin nuorten joukkue. Maalissa 25, Juho Riekki, kenttäpelaajat 2, Veikko Tölli 3, Henri Mehtälä 4, Aleksi Hatula 7, Eepi Taskila 10, Severi Kärkölä 15, Paulus Vittelä 23, Teemu Tuomaala 80, Elias Vinkki 34, Markus Vinkki 38, Ilari Kärkölä 47, Mies Laitila 65, Joona Pitkälä sekä 88, Santtu Parhiala. Sitten vanhat, maalissa 25, Sami Riekki, kenttäpelaajat 2, Sami Vinkki 3, Esa Riekki 4, Riku Haukipuro 7, Ville Riekki 10, Matti Riekki 15, Pekka Vinkki 23, Tuomas Vinkki 26, Timo Surakka 39, Sakari Vinkki 47, Jukka Vinkki 65, Janne Haverinen 80, Aleksi Vinkki sekä 88, Ilari Kärkölä. Kentälliset on ilmoitettu tänne selostamaan seuraavalla. Nuorten ykkönen keskellä Matias Laitila, laidoilla Joona Pitkälä, Teemu Tuomaala, puolustossa Veikko Tölli sekä Henri Mehtälä. Vanhoilta puolestaan ykköskenttä keskellä Iiro Kärkölä, laidoilla Sakari Vinkki, Timo Surakka, puolustossa Jukka Vinkki sekä Esa Riekki. Kaikki pikkuhiljaa valmista täällä Haapaveden jäähallissa ottelun alkamiseen. Nuorilta näyttää tulevan siihen hyvin ykköskentänä, eli Laitila, Pitkälä, Tuomaala puolustukseen, Henri Mehtälä ja Veikko Tölli, ja vielä odotellaan. Hyppääkö sinne Tölli vai onko tullut jo muutoksia heti tähän ottelun alkuun kokoonpanoihin? Eikä se, että Tölli hyppää kohta kentälle. Siellähän Tölli onkin näköjään jo kentällä maalivahtia korisuttamassa. Näin siinä nuorten ykkösviisikko sitten vanhoilta. Tuleeko sieltä Kärkölän kentällinen aloittava, mikä on ilmeisesti kyllä siinä Kärkölän näyttää pyörivän siihen malliin tuossa vaihtoaition edessä. Kärkölä keskelle laidoille. 28. Joo, siinä on taas tullut muutos. Eli Timo Surakkar pelaakin numerolla 28 ilmeisesti vasenlaita. Sitten Sakari Vinkki takkeina siinä on. Sami Vinkki sekä Henri Haukipuro. Siinä muutamankin sitten tulee Sakari Vinkki keskelle. Näin voittaa vanhan aloituksen. Vinkin kautta Haukipurolle kiekko. Haukipuro hakee eteenpäin siitä. Sakari Vinkille hyvin nappaa siitä sitten Pitkälä kiekko. Pitkälä ensimmäinen veto lähtee päin puolusta ja Haukipuroa. Näin avataan sitten siitä Sakari Vinkille. Vinkki tulee alueelle, mutta hyvin puolustaa. Näin haetaan Pitkälä avauksella sieltä Pitkälä. Pääseekö kiekkoon? Ei aivan pääse näin Sakari Vinkki maalista ohjaavan kiekon tuonne laitaan. Laitila. Joona Pitkälä on tänään omakypäränä, jolla juuri kiekko. Hän pääsee tuossa heti kokeilemaan. Sinne tulee seuraava Pitkälä veto hyvin. Sami Rinkki torjuu Hanskala varmasti. Se Sami Rinkki oman maalin takana. Sinne tulee karvaamaan Teemu Tuomaala. Hyvin Sami Rinkki rauhoittaa. Pikkun syöttö siihen jo vaihdossa tulleelle Ilari Kärkölälle. Näin hakee heitetään sitten. Nuorille, mutta loistavaa törötä Sami Riekillä. Tilanne jatkuu edelleen, sitten Sami Vinkki saa kiekon heittää edepahakeen Janne Haverista.
hyvin liivasta vastaan sinne Henri Mehtälä. Pitsaakin pidettyä alueella heittää noin ristikulmaan. Näin Sami vinkki kiekkoon. Vinkin levitys vaan ja Haverisille. Haverinen jatkaa kiekon toiseen päätyyn. Sinne Keikko Tölli puolustunut. Sitten tulee kiekko tuohon maalin eteen. Näin viheltää tuomari pelin poiki, kun 2.29 pelattu ottelun avauserää 0-0. Tilanne seuraatte siis suoraan lähetysseltä Haapaviden jaahallista, josta vastakkain nuoret sekä vanhat Haapavitiset. Hiukan on todellakin siinä tuo 28, se on ilmoitettu kartavekille, se on 26 tuo Timo Surakan pelinumero sittenkin. Eli siinä on Sakari Vinkki keskellä, Iiro Kärkölä juuri kiekossa, levittää siihen, sitä lähtee laukauspuolusta, jota hyvin torjuu Juho Riekki. Tässä Esa Riekki sekä Jukka Vinkki puolustaa. Jukka Vinkki oli juuri laukomassa sinne, se Esa Riekki nousee puolustaa, vaikka hyvin Tölli puolustaa. Näin pääsee siihen sitten Tuomaala, Teemu Tuomaala, Hake Pitkälä syötällä sieltä Joona Pitkälää. Kiekko tulee kumminkin aina vanhojen alueelle tänne Sami Riek, Marjatti Riekille. Siitä sitten Kärkölä. Näin tuu Saville pysäytettyä Pitkälä sinne kiekon. Surakka vaan kiekon kanssa tuonne hyökkäysalueelle. Hyvä jättö siihen. Pitkälä omalla alueella. Haukipuro, Henri Haukipuro puolustaja. Pikku levitys siihen Ville Riekille. Ville Riekki edelleen, kun se hakee Sami Vinkkiä. Toistavasti katkaisee siinä syötön Aleksi Vinkki. Pääseekö sitä sitten? Aleksi Vinkki lähtee. Anteeksi, ei ole Aleksi Vinkki, vaan tämä on tietenkin Elias Vinkki, tämä numero 80 nuorilla. Ja lopulta Sami Vinkki pistää hanskaa kiekon päälle. Hiukan meinaa mennä sekaisin tässä alussa nämä numerot. Tässä tuli kumminkin muutoksia, vaikka puhe oli, että nämä joukkueet ilmoittavat varmasti oikeat numerot kartavekille tänne selostaa, mutta eiköhän siltikin ole menneet molemmat joukkueet hiukan sekoittelemaan numeroita, niin kestää aikansa ennen kuin tässä päästään oikeaan rytmiin, mutta hieman se häiritä. P-pisteen aloitus vasemmalta puolelta katsottuna Sami Riekin maalista. Tulee kiekko sitten Haverinen kiekon kanssa hyökkää alueelle. Haverinen edelleen käyttää siinä Tuomas Vinkillä. Hyvin Esa Riekki puolustaa, keskustaa tuossa näin kiekko sitten Aleksi Hatulalle. Hatula oman maalin taakse. Tuomas Vinkki. Hyvä levitys toiselle puolelle. Siitä lähtee pikku syötöllä Surakkaa hakien. Molemmat joukkueet vaihtaa samalla. Näin hakee aitaan keskustaan. Nyt on veto. Vaikka veto tulee loistavaa Riekin torjunta. Sami Riekki torjuu. Siinä pääsi napakasti vetämään Severi Kärkölä. Tilanne jatkuu. Pääseekö siitä kokeilemaan seuraava pelaaja? Viivasta lähtee toimitus toiselle puolelle. Haetaan Kärkölä edelleen. Kärkölä veto pienestä kulmasta. Kiekko kääntyy aina tänne keskialueen puolelle, sieltä menee Henri Mehtälä hakemaan vauhtia. Henri Mehtälä, Keikko Tölli, Tölli omalla alueella. Hyvin harhauttaa sinne Kärkölä, Iiro Kärkölän. Näin tulee sinne Paitsolta haiskahtava tilanne, tuomari kuitenkin levittää käsiä. Puolustajat siellä hyökkäyksen kärkenä, Mehtälä sekä Tölli, hyökkäysmallin takana molemmat. Näin Sami Vinkki kiekko on ensimmäisenä, Vinkki avaa sitä hyvin. Iiro Kärkölän kautta haetaan sitten toiselle puolelle, mutta hyvin vuoret tuo keskustan puhkuvat. Näin pääsee siihen sitten vanhojen pelaaja. Lopulta sen ottaa siitä sitten nuorista. Matias Laitila. Laitila jättää puolustaja Eepi Taskilalle. Taskila avaa keskustan, mutta hyvin Ville Riekki katkaisee keskellä tuulioita sitten Laitila uudestaan. Laitila hakee siitä pitkällä. Sami Vinkki katkaisee. Vinkki. Hyvä levitys toiselle puolelle. Siitä pääseekö vetopaikka? Tulee laukaus, mutta hyvin torjuu Juho Riekki. Siinä pääsi Aleksi Vinkki hyvin vetämään Sami Vinkin avauksesta, mutta loistavasti torjuu Juho Riekki maalissa. 0-0 edelleen tilanne. Seuraatte siis suoraan lähetystä Haapaveden jaahallista. 6 minuuttia ottelun avauserää pelattuu vasemmalta puolelta Juho Riekin maalissa katsottuna. Jatketaan aloituksella. Siihen tulee vanhoilta Pekka Vinkki aloittamaan vastassa. Siinä on Elias Vinkki.
Näin sitten Elias Vinkki, hyvä levitys toiselle puolelle. Täältä pääsee sitten Parhialla, Santtu Parhialla ja uudelleen hake keskustaa. Nyt on vetopaikka loistavaa puolustumista vanhoilta. Sitten samalla tuomarilla käsi ylällä ja ottelu avaa ensimmäinen rangaistus tulossa. Juho Riekki tulee vaihtoon verrattavan kuvan ulkopuolelta. Sitten pääsee Janne Havernin Koskelan kiekkona. Näin siitä tulee rangaistus. 6.24 pelattu ottelun avauserää. Huitomista näyttää tuomari. Sieltä lähtee Jukka Vintti istumaan rangaistusta huitomisesta. Näin pääsee pelaamaan ylivoimaa nuoret. Isälle antaa jää. Poika tuomari. Kerrottakoon täällä Partaveke Apuri kertoo, että siinä tuomarina toimii tämä Jukka Vintin poika. Eli Jukka Vintin poika vihelsi siinä isälle jäähyn. 2 minuutin rangaistus. Näin jatketaan B-pisteen aloituksella oikealta puolelta. Nuorilta siinä on Severi Kärkölä aloittamassa. Hyvin ottaa kumminkin aloitukset siitä. Safari Vintti heittää pääntöön. Siitä tulee hyvä kokeilu. Hyvin lähtee kokeilemaan Iiro Kärkölä alivoimalla. Sami Vintti veto lähtee. Hyvin torjuu Juho Riekki. Näin pääsi alivoimalla siinä vanhat kokeilemaan, mutta hyvin torjuu Juho Riekki maalissa. Katsotaanpas tämä. Severi Kärkölä. Joo, tässäkin on ilmoitettu hiukan erilainen tämä. Severi Kärkölä on nyt siinä keskellä sitten Ilari Kärkölä, Markus Vinkki, Severi Kärkölä, tämä kentällinen puolustus. Siinä on Pölli sekä Mehtälä. Sami Vinkki veto lähtee viivassa, hyvin torjuu Juho Riekki maalissa. Näin sitten Markus Vinkki oman maalin takaa. Hyvin tulee Ville Riekki karvamaan. Markus Vinkki jättää siitä Pöllille. Pölli, hyvä levitys toiselle puolelle. Näin sitä tulee sitten nuoren, mutta hyvää puolustamista Ville Riekiltä. Kyllä alivoimalla pelaa hyvin vanha tällä hetkellä. Tölli omalla alueella. Töllin avaus toiselle puolelle. Markus Vinkille. Markus Vinkin veto lähtee pienestä kulmasta. Sitten kiekko pääsee Kärkölä. Uudelleen Vinkki. Vinkki viivasta. Hyvä levitys sinne toiselle sinne veivistelle Kärkölä. Kärkölä maalin eteen. Siinä on loistava paikka. Ja kiekko menee ensimmäistä kertaa maalin ylivoimalla. Kun 7.20 pelattu ottelun avauserää. Markus Vinkki on pelaaja, joka lopulta pääsee Severi Kärkölän syötöstä iskemään kiekon maaliin. Siinä ei Sami Riikilä vanhojen maalissa kyllä ole saman sijaan tuossa tilanteessa. Niin mahtava syötön, kyllä siinä Severi Kärkölä järjestää tilanteen tuolle Markus Vinkille, jolla on toisaalta helppo työ pistää kiekko maaliin. Näin siirtyy nuoret 1-0 johtoon. 7.20 pelattu ylivoiman maali. Siinä kostautui tuo vanhojen rangaistus. Seuraavia kentällisiä, sieltä tulee vanhoita. Sakari Vinkin kentällinen, jossa Surasta Kärkkölä laidoilla. Puolustuksessa Haukipuro sekä Jukka Vinkki sekä Esa Riekki puolustuksessa. Näin pelataan Sakari Vinkkiä hyvin keskellä sitten Joona Pitkälä. Eepi Tanttia. Näin Vinkki. Kiekko tulee ajatua aina tuonne viivaan, pääsee kiekko Jukka Vinkkiin, hyvin tulee sinne pitkään vastaan. Mutta mä kiekko tuolla nuorten maalin takana, hyvin pitää siellä. Onko kuka siihen pääsee sitten Aleksi Hatula pitkä avaus, ja sinne tulee pitkä kiekko. Maalissa 0-2 pelattu ottelun avauserää, 1-0 johtaa siis nuoret. Katsotaanko kommentteja. Piste aloituksella jatketaan vasemmalta puolelta katsottuna Juho Riekin maalista. Siinä on Elias Vinkki aloittamassa nuorilta vastassa Ville Riekki. Aloitusvoiton jälkeen Sami Vinkille kiekko Haukipuro kautta. Vinkki veto lähtee, menee hiukan ohitse. Siinä ei kyllä maalivahti Juho Riekki nähnyt mitään, sen verran kova maski oli tuossa, kun Sami Vinkki pääsi kokeilemaan, mutta menee hiukan takanurkasta ohitse. Sitten nuoret vastaan. Täällä Parhialla kyttää maalin edessä, mutta ei aivan päässyt sinne syöttämään ketjukaveri. Näin kiekko tulee tuon maalin eteen. Sami Vinkki siitä, hyvä avaus siitä eteenpäin. Kiiro Kärkölälle. Kärkölä jatkaa Ville Riekille. Ville Riekki väkisin yrittää murtautua siitä puolustaja. Kahden puolustajan välissä hyvin saapunakin pysäytettyä sääntöjen. Ja nyt on sitten tulossa seuraava rangaistus. Tulee jälleen vanhoille. Siinä oli kyllä ensin paikka kyllä tulla nuorille tuo rangaistus, kun sinne Ville Riekin menoa estettiin. Mutta ei tuomari sitä nähdä, niin tulee veto. Sieltä tulee Tölli veto. Loistava Sami Riekin torjunta. Tölli pitää edelleen kiekkoa. Siirretty rangaistus. Vanhoille tulossa rangaistus. Näin tulee viimeistä seuraava veto.
menee hiukan ohi. Se nyt pääsee sitten lopulta Esa Riekki kiekkoon ja siitä viheltää tuomarin pelin poikki, kun 8.52 pelattu ottelun avauserä. Tulee vanhoiden rangaistus, sieltä lähtee istunnolle Aleksi Vinkki. Kampituusta näyttää tuomari syyksi. Siinä oli hiukan rangaistukselta haiskahtava tilanne. Partanek ei normaalisti ota näihin tuomareiden ratkaisuihin kantaa, mutta nyt on pakko ottaa sen verran, että Ville Riekki oli siinä purehtimassa kahden puolustajan välistä lävitse yksin läpi. Siinä Tölli oli toinen puolustaja, olisiko Mehtälä oli toinen, jotka rikkoivat kyllä sääntöjen rajaamalla, että hiukan sääntöjen vastaisesti jotain. Siinä oli siellä jäähyn paikka meidän nuorille, mutta lopulta se jäähy tuli sitten vanhoille. Nyt pelaa nuoret ylivoimaa. Kiekko tuolla hyökkäysmaalin takana. Näin pelataan siihen sitten täällä viivassa kyttää Taskila. Hatulla veto lähtee hyvin, torjuu Sami Riekki kiekon patjalla ja lopulta pääsee purkamaan siitä sitten keskialueen puolelle. Hatulla uudelleen kiekko hyökkäys oli sisään. Hatulla veto lähtee hyvin, torjuu Sami Riekki maalissa. Näin sitten pääseekö Sami Vinkki purkamaan. Nyt pääsee Sami Vinkki kiekkoon. Ei muuta kuin lähteekö purkamaan. Ei lähde ajan purkamalla. Tuota kiekko tulee sitten aina tänne nuorien alueelle. Sieltä ensimmäisenä Severi Kärpölä kiekkoon oman maalin takana. Rauhoittaa, antaa joukkueelle aikaa vaihtaa. Kyllä Kiiro Kärpölä vanhoilta karvaamaan. Sitten lähtee Joona Pitkälä, hyvällä ruistelulla Pitkälä. Jättää siitä sitten toiselle puolelle Mehtälälle. Puolustaja Mehtälä nousee, jättää takaisin Pitkälälle. Pitkälä Tölli. Nyt olisi Töllillä vetopaikka. Hyvin tulee karvaamaan siihen Kärpölä. Häiritsee sen verran, mutta siitä ei pääse Tölli laukomaan suoraan. Kiekko Haukipurolla. Haukipuro Vinkille ja Vinkin varma purku keskialueen puolelle. Hyvin pysäyttää Tölli kumminkin keskialueella. Sitten Pitkälä kiekossa. Pitkälä levitys Töllille. Tölli hyökkäys alle sisään. Tölli kiekkoa eteenpäin. Uudelleen kiekko Töllille. Tölli hyvä levitys Pitkälälle. Nyt on Pitkälällä paikka lähteä kokeilemaan sitä B-pisten karva. Syöttää kumminkin eteenpäin. Uudelleen Pitkälälle kiekko. Tölli kyttää viivassa. Pitkälä pieni siirto siitä eteenpäin. Markus Laitilalle, mikä hyvin pääsee lopulta. Riekin pitkä avaus lähtee ja paitsio, aivan selvä paitsiohan siinä on. Näin näkee tuomarikin. Pitkälä kyttää siinä. Joona Pitkälä siis siinä lähikuvissa kyttäsi tuossa. Yksin läpi tilannetta. Hyvä avaus oli kyllä maalivahti Juho Riekin. Hiukan paitsiossa oli siinä Pitkälä. Näin peli katko. 20 sekuntia vielä. Vanhoilla tuota rangaistua jäljellä. Kerrottakoon kuvan ulkopuolelta. Yleisöä tulee lisää tänne Haapaveden jäähallille. Täällä alkaa olla kohta tupaa pullollaan porukkaa. Mukavasti tullut yleisöä seuraamaan aloittavaa tietystä aloituksesta. Ja Ville Riekki oli aloittavassa. Vanhoilla on pääsee sitten Aleksi Parhiala. Santtu Parhiala siis. Kiekko lopulta Aleksi Hatulalle. Hatula Katsi Taskilaa Eepi Taskilalle. Taskila oman maalin taitse. Hyvä jättö siihen sitten Elias Vinkille. Elias Vinkki omalla alueella. Samalla joukkueet ovat täysilukuiset. Eepi Taskila hyökkäisi, että tilanne päättyy lopulta paitsioon. 10.59 pelattu ottelun avauserää 0-1 taululla, eli nuoret johtaa siis 1-0. Markus Vinkin maalilla. Keskialueelta jatketaan. Severi Kärpölän kentällinen nuorilla. Vastaan tulee siihen Pekka Vinkin kentällinen vanhoilta. Pekka Vinkki tuomattuun. Ja sinä tämme haverinne oikea laita. Näin Tölli kiekon tässä aloitus jälkeen hyökkäysalueelle. Hyvin pysäyttää vanha sinne sitten haverinne. Tämme haverinne pyöräyttää siihen eteenpäin Vinkille. Vinkki. Ja siihen tulee sitten nuorten pelaaja. Ilari Kärpölä. Kärpölä jättää sieltä. Käyttää vain kiekkoa. Toisella Kärpölä Kärpölällä. Sitten Vinkki Kärpölälle. Vinkki ja haverinne taskua. Haverinne jättää taas Vinkille. Pääseekö siihen sitten Pekka Vinkille. Sitten uudelleen Sami Vinkki omalla alueella. Vinkki lähtee jalalla tuomaan puolustaja. Sami Vinkki nousee. Yrittää lähteä sinne harhaattamaan, mutta loistavaa puolustamista. Severi Kärpölä tällä ei pääsee vasta istuun sieltä. Ilari Kärpölä veto lähtee hyvin. On Sami Riekki hereillä maalissa. Torjuu varmasti tilanteen näin. Sitten Haukipuro, Henri Haukipuro kulmauksessa. Heittää kiekkoa eteenpäin. Nyt on istuun vaikka. Sieltä pääseekö yksin läpi. Kärpölä veto lähtee ja loistavasti. Vinkki kärsii meidän välissä siinä Juho.
Riekki. Siinä pääsi puolittain läpi Iivo Kärkölä, mutta hyvin oli kylpikä siinä välissä. Siinä Juho Riekki sitten pitkällä toiseen päätyy. Heittää vaan toiselle puolelle sinne Matias Laitilalle. Laitila hyökkäyspaan osaa kaattella eteenpäin Teemu Tuomaalalle. Tuomaala, mutta hyvin katkaisee siinä sitten sinisten pelaajat, eli vanhojen pelaajat. Näin pitkällä avautuva toista palkkia heiltä Kino Suroa kasvalla. Toto lähtee päätyneet sitten kolahtelee. Viirasta Esa Riekki vastaan. Esa Riekki heittää eteenpäin. Näin pelataan sitten Surakalle uudelleen. Surakka hakee sitten Sakarisin tie. Sitten tulee aina Esa Riekille asti. Sitten lähtee viivasta puolustaja veto. Siinä pääsi Jukka Vihti ampumaan painava laukaa. Siinä menee ohi. Sitten uudelleen tulee sitten veto. Sitten lähtee veto, mutta hyvin torjuu Juho Riekki maalissa. Siinä siis Sakari Vinkki, joka tämän viimeisen laukauksen pääsi ampumaan, mutta hyvin Juho Riekki on toistaiseksi torjunut. Olin kuin muuri tuolla maalilla. Yhden kiekkoja toistaiseksi senään kaksi on mennyt. Mutta kyllä Sami Riekki on kakkosena toisesta päästä samaa. Sami Riekki on loistavasti torjunut tuolla vanhojen maalissa. 0-1 taululla. Nuoret siis johtaa Ville Riekki vastaan. Elias Vinkki aloituksessa. Näin siinä. Ville Riekki sinisiltä. Voittaa aloituksen vastapäin. Kiekko tänne Sami Vinkille. Nyt olisi Vinkillä paitaa, vaikka hyvää veto lähtee siitä. Hyvin on maskissa siellä pelaaja, mutta Severi Kärpölä maskissa, mutta hyvin torjuu Juho Riekki tuon vedon. Pääsee Sami Vinkki uudelleen kiekkoon viivassa nousee ilta maassa. Näin näin teet sitten lopulta vuoden pelaaja. Elias Vinkki. Parviala. Näin pääsee sitten Ville Riekki kiekkoon. Ville Riekki pelaavan kiekkoa keskellä vuodelle. Siellä pysäyttää Mehtälä. Näin sitten Elias Vinkki omalla alueella jättää sen Tölille. Veikko Tölli eteenpäin Paulus Pitkälälle. Paulus Pitkälä oma maali takana rauhoittaa. Hyvin tulee karvaamaan sinne Aleksi Vinkki, mutta Paulus Pitkälä paineen alta saa syrjittyä Mehtälä. Mehtälä eteenpäin hankien siitä Veikko Tölli ja lopulta tulee Mehtälä tuosta kiekko Veikko Töllille. Hän hakee Pitkälä syötänä eteenpäin Paulus Pitkälä. Pitkälä siihen levittää sitten Parhialla. Eli Parhialla veto lähtee hyvin, on siinä Esa Riekki peittää, puolustaja Riekki peittää tuon laukauksen. Näin sitten pelataan vanhat eteenpäin. Tuomas Vinkki. Tuomas Vinkki keskialueella Pekka Vinkille. Hyökkäys oli sisään. Pekka Vinkki. Ja siitä pääsee Tuomas Vinkki veto tolppa tilahta. Siinä oli lähellä tasoitusmaali vanhoilta. Näin lähtee sitten puolustaa nuoret vastaan. Elias Vinkki. Näin hyvin puolustaa siellä tällä kertaa sinisiltä. Nyt pääsee tulemaan vanhojen pelaajien. Veto lähtee. Tuomas Vinkki vetää, mutta hyvin. Siinä mukana Juho Riekki kiekko menee kumminkin ohi. Se, näin siinä vaihto kesti, väärä vaihto vaara tuossa vanhoilla tulla. Marius Vinkki kiekkoa eteenpäin, näin sitten siihen Ilari Kärpölä. Kärpölä pitää edelleen sitten siitä Vinkille. Vinkki levittää toiselle puolelle hakien siinä Severi Kärpölä. Tässä oli Severi Kärpölä, Ilari Kärpölä sekä Markus Vinkki, tämä kentällinen tällä hetkellä puolustuksessa. Siinä on Eepi Taskila sekä Aleksi Hatula. Hatula juuri kiekkoa Hatula toiselle puolelle hakee Eepi Taskilaa. Siihen pääsee hyppistää Vinkki. Markus Vinkki hyppäisi kuulle sisään, mutta hyvin puolustaa sinisen. Sami Vinkki eteenpäin siitä heittää hän kiekkoa Sakari Vinkille. Sakari Vinkki uudelleen Sami Vinkille. Sami Vinkki Sakari Vinkille. Sakari Vinkki. Pitkällä avauksella sieltä hakien surahtaa, surahtaa, jättää siitä Hautipurolle. Hautipuro veto lähtee siinä mailoinen välissä. Severi Kärpölä tuota kimpoilee aina ylissä ja ohitsee. Lopulta sitten Mehtälä kiekko. Puolustaja Mehtälä omalla alueella hyvin antaa painetta siinä Iiro Kärpölä. Mutta Mehtälä tulee paineen alta, tulee aina hyökkäys, mutta lopulta sitten Hautipuro saa pysäytetä. Nyt on vaara paikka, Pitkällä pääsee aivan avopaikkaan vetää ja Sami Riekin loistava torjunta. Ja Sami Riekki hyppää lopulta kiekon päälle. Pistää hanskaa lapasta kiekon päälle, näin peli katko, kun 15.29 pelattu ottelun avauserää 0-1 johtaa nuoret. Siinä pääsi Joona Pitkälä kokeilemaan, mutta hyvin Sami Riekki torjuu tuolla maalissa. Näin jatketaan B-piste aloituksella. 4,5 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Matias Laitala nuorilta aloittamassa, Ville Riekki vanhoilta. Laitala voittaa aloituksen Pitkälälle. Pitkälä. Ja jälleen on tulossa rangaistus vanhoille. Siinä pelataan sitten vetopaikka. Nyt on aivan vapaa paikka. Pääseekö kokeilemaan siitä? Nuorten pelaaja siinä oli Teemu Tuomalalle tulossa tuo paikka, mutta sitten pääsee siihen iskemään kiekkoon vastaan. Vanhojen pelaaja sieltä lähtee sitten Matti Riekki istumaan kahden minuutin rangaistusta. 15.42 pelattu. Kolmas rangaistus tähän ottelun avauserään vanhoille. Ei kestäisi ottaa noin paljon näitä rangaistusta. Hyvin on vanhat olleet pelissä mukana, nuorten vauhdissa pysyneet, mutta nämä rangaistukset saattaa lopulta koitua kohtaloksi. Yhden ylivoimamaalin on tehnyt nuoret.
Se oli Markus Vinkin käsiala, se ottelun avausmaali. Laitila, Pitkälä, Tuomaala, Tölli sekä Mehtälä. Kentällinen ylivoimaa. Mehtälä kiekossa, Tölli täällä odottaa syöttää. Lähteekö suoraan syöttössä vetämään? Ei lähde, vaan ottaa kiekon haltuun. Pelaa Pitkälälle eteenpäin, Pitkälä uudelleen Töllille. Nyt on Töllillä vetopaikka, sitten Pitkälälle. Lähteekö Pitkälä vetämään uudelleen Töllille? Nyt on Töllillä. Tölli virittää vedon! Ja Sami Riekin loistava hanskakäden torjunta. Siinä näkee Sami Riekki, mistä kiekko tulee. Tuo loistavasti Riekki toiselta takatolpalta tuohon etutolpalle liukuu ja sitten pääsee hanskalla torjumaan kiekona näin. Siinä kerkesi 16 sekuntia kulua tuolta Matti Riekin rangaistusta. Näin jatketaan P-piste aloituksella. Siinä on vanhoilta Pekka Vinkki alivoimalla aloittamassa. Nuoret jatkaa samalla ylivoimatiisikolla. Laitilan kentällisellä. Pitkällä, Joona Pitkällä jättää Veikko Töllille viivaa. Lähtee Tölli kokeilemaan. Tölli virittää vedon ja Riekki torjuu varmasti hanskalla. Pudottaa siihen Sami Vinkille viereen ja Vinkki purkaa kiekon aina tänne keskialueen puolelle. 1,5 minuuttia otteli. Siis jäähyä jäljellä vielä Matti Riekillä vanhojen pelaajalla. Sitten tulee Joona Pitkällä hyökkäys olleen, levittää Veikko Töllille. Veikko virittää, Tölli virittää laukoon ja hyvin torjuu Sami Riekki jälleen. Kyllä on ilo katsella tuota Sami Riekin työskentelyä tuolla maalissa. Siinä ei Sami Riekillä kyllä ikä näy missään, mutta vaikka 50 varmaan käy jo biologisesti tuo ikä, mutta ei kyllä näy missään tuo Sami Riekin tuossa työskentelyssä. Tuota on kyllä ilo seurata tuota Riekin liikkuvuutta tuolla maalissa. Loistavia otteita esittänyt tähän ottelun alkupuolelle, ottelun avauserään. Sami Riekki tuolla vanhojen maalissa P-piste aloituksella. Jatketaan minuutti 18 sekuntia vielä rangaistusta jäljellä. Parhiala sitten siitä Taskila Parhialalle. Parhiala hyvää syöttö siihen käyttää siinä keskustassa Severi Kärpölällä. Anteeksi, se on tietenkin Elias Vinkki tuo pelaaja, joka juuri kiekossa maalin takana. Elias Vinkki siihen pelaa, sitten pelataan siihen Taskilalle vetopaikka. Veto lähtee ja hyvin torjuu Riekki jälleen. Eepi Taskila oli pelaaja, joka sitä lähti vetämään. Näin sitten Santtu Parhiala. Parhiala puottaa Taskilalle viivaa. Lähtikö Taskila vetämään ja selän takaa syöttö sitten Parhialalle. Parhiala kyttää ja hakee takatolppaa, mutta hyvin on Sami Riekki kilpikä sinne välissä. Ja sieltä pääsee varmasti purkamaan sitten Timo Suvakka alivoimalla, kun purkaa kiekon aina tuonne nuorten päätyyn. 35 sekuntia vielä Matti Riekillä rangaistua jäljellä. Hyvin on kestänyt alivoimalla. Manhattan tämän alivoiman. Aleksi Hatula kiekossa omalla alueella. Hyvin tulee sinne Ville Riekki karvaamaan. Rohkeaa karvaamista alivoimalla. Siinä on kyllä rangaistuksen paikka, kun jälleen vedetään Ville Riekillä jalat, mutta tuomari ei reagoi mitenkään tähän tilanteeseen. Näin lähtee sieltä sitten hyvällä luistelulla Severi Kärpölä. Tulee hyvänä hyökkäys, tulee hyvä jättö siihen keskustaan, siihen Ilari Kärpölälle, mutta hiukan epäonnistuu Kärpölän vetoa. Sitten Kärpölä uudelleen kiekossa Mehtälälle. Mehtälä lähtee kokeilemaan hyvää torjuntaa kiipikädellä. Näin pääsee Ville Riekki kiekko. Ville Riekki on vaan kyllä kaksi kertaa mielestäni kaadettu sääntöjen vastaista. Ja molemmilla kerralla ei ole kyllä tuomarin käsi vielä nousu. Näin sitten pelaa Severi Kärpölä, siitä heittää vain kiekkoa päätyy. Siellä Ville Riekki taistelee alivoimalla sitten Elias Vinkki. Ja nyt olisi iskun paikka. Pääseekö tuohon kiekkoon Aleksi Vinkki? Ei aivan pääse. Ensimmäisenä kiekkoa siihen. Siinä mukana Matti Riekki juuri aikaisessa tullut. Eli joukkueet ovat täysin lopuiset. Vajaa 2 minuuttia ottelun avauserä jäljellä. Nuoret johtaa edelleen 1-0. Omalla alueella Mehtänä. Siitä Veikko Tellille. Siinä oli väärä vaihto. Aivan selvä väärä vaihto. Mutta tuomari ei reagoi tuohonkaan. Kyllä nyt nousee partaveksinkin. On pakko ottaa välillä kantaa. Ei olisi reagoi tuomaritoimintaan mitään kantaa. Tällä hetkellä tuossa tilanteessa oli pakko ottaa vähän kantaa, kun aivan selvä väärä vaihto, mutta tuomari ei reagoi siihen. No ei se näissä hyväntekeväisyysottelussa mitenkään niin tarkkaan ole. Haverinen kiekossa hyökkäys olla. Haverinen levittää toiselle tuonne Vinkille. Ja nyt on rangaistus tulossa. Tuomarilla on käsi yllällä, eli sieltä on tulossa nuorille se ottelun ensimmäinen rangaistus. Tuomari käsi on pystyssä. Näin Ville Riekki omalla alueella. Maali on tyhjänä, Sami Riekki on mennyt täyttöaitiona. Näin pääsee sitten siihen nuorten pelaajista Teemu Tuomala väliin ja siitä tulee sitten tuomari viheltää tilliinä, tulee rangaistus. Tasan 19 minuuttia pelattu ottelun avauserää. Mennään pikkusen tänne. 19 minuuttia pelattu ottelun avauserää, tulee nuorille rangaistus, joka lähtee numero 38 Ilari Kärpölä istumaan 2 minuutin rangaistusta. Minuutin pääsee pelaamaan tähän ottelun avauserään, kun vanhat ylivoima elivät maalia sitten tee. Ylivoimakentällinen siellä on Timo Surakka, Sakari Vinkki,
Iiro Kärkölä, puolustus ja Sami Vintti sekä Henri Hauki, Riku Haukipuro tietenkin. Puolestaan siinä on sitten Elias Vintti aloittamassa. Sitten Sami Vintillä kiekko, hyvä levitys sinne maalin eteen, siitä pääseekö sitten Haukipuro. Haukipuro pitää kiekkoa, kiekko syöttö siihen Surakalle, Surakka eteenpäin Vintille, Surakka uudelleen. Sitten Vintille, maalin edessä pitää siellä Kärkölä. Kärkölälle kiekko maalin taakse. Vintti, Sami Vintti täällä viivassa odottaa syöttöä. Kärkölä hakee se Haukipuroa siihen keskelle, mutta siihen pääsee Parhialla mailoon, niin tämän kiekkiin voidaan antaa vanhojen alueelle. Puoli minuuttia ottelun avaus räidellä. Vielä olisi istupaikka. Iiro Kärkölä käy hyökkäys alueelle. Sitten sitä hakee hyvää. Sakari, mutta ei aivan onnistunut. Näin sitten Haukipuro. 10 sekuntia vähän reilut ottelu alasarja jäljellä. Haukipuro tulee hyvällä luistella hyökkäys luote kiertää siinä taskilla. Pääseekö Haukipuro vetämään, jättää viivaa Esa Rikille, mutta ei valitettavasti hiukan menee ohitse tuo syöttö. Näin ei siinä pääse kokeilemaan. Enää 2 sekuntia ottelun alasarja jäljellä. Näin soittaa summeri. Ottelun ensimmäinen erä on pelattu. 1-0 tilanne. Nuoret johtaa ensimmäisen erän jälkeen Markus Vintin maalilla. Ja Partaveke kertoo tähän välillä, että en todellakaan ole puolueellinen sitten, että tässä jos tulee välillä hehkuteltua puolia toisin. No tuota tuomarityöskentelyä, niin pahoittelut siitä, ei todellakaan tuota tuomarit tekee.